Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiheena on, että tänään on karjorock-päivä. Joo, tänään on sitten karjorocki alkanut. Ja ihmiset on jo siellä aina enää. Tänään on perhepäivä karjorockissa ja siellä on lapsia. Ja joo. Eli Kari Rock perhepäivä on tänään ja sitten perjantai ja lauantai sunnuntai on K18. Sinne ei lapset pääse. Joo. Sinne ei enää lapset pääse enää viikon loppuna. Mutta kuin tänään. Eikä alaikäisetkään enää pääse viikon loppuna. Tarkoitan 14-15 ja sen sellaiset. Ikäiset ei enää pääse viikonloppuna. Näin on. Mut joo, se on sitten. Joo. Tänään on sitten karjorock alkanut. Tai alkaa. Näin on. Mä löysin Titanfallin kakkosenkin. Mä ihmettelin, että missä se on. Mä katsoisin täällä äiti tykänä mun huoneen sänkö alla. Siellä se oli. Joo, tänään on sitten laulu tuokio. Tänään lauletaan ehkä 3 tai 4 laulutunnin jaksoa. Näin on. Ehkä 3 maksimista, mutta en mä tiedä vielä. Katsotaan. Sitten. Ai miksi 4-3 laulu 1 tunnin jaksoja? No, sen takia kun eilen en laulanut. Eli korvataan se. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa!